No niin, hyvää päivää, iltaa jo. Ja näin. Mun nimeni on Matti Haapala, mä oon täältä Ruotsin puolelta. Ajattelin pienen semmoisen inspiroivan ajatuksen Raamatusta nostaa esiin ja näin. Ja voin ottaa yhden tämmöisen laulun, hengellisen laulun kitaralla, mistä tykkään ensiksi tähän näin. Joo. On onnellinen vaeltaja, käyn maailmasta parempaan. Ei siellä tuskaa, ei kiusauksia, on kirkas määrä matkallani. Saan nähdä Isän taivallisen, en enää etsi parhailee. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. Pian kaikuu laulu vapaudesta, saa luonaan rauhan sieluni. Kunnia suuri, saan kansan olla, nyt elää saan mä iätiin. Saan nähdä rakkaan vapahtajan, hän kerran kuoli tähteni. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. Saan nähdä rakkaan vapahtajan, hän kerran kuoli tähteni. Käyn yli virran voittajana ja olen vihdoin kotona. No niin, se oli hyvä laulu. Joskus sitä aina laulan ja kuuntelen myös ja näin muuten kuuntelen sitä. Joo. Ajattelin jotain sanoa semmoista ajatuksesta tai Raamatun asiasta, sanasta, mikä kuuluu meille kaikille uskoville. Se on, Raamattu puhuu uskon kuuliaisuudesta ja näin, ja monessakin kohtaa, tai se tulee, tietysti se asia tulee koko Raamatussa esiin aina paljon ja näin, ja sillä lailla jokainen meistä, joka ollaan tultu uskoon, niin me tiedetään, että siihen kuuluu tämmöinen niin kuin uskon kuuliaisuus myös, että ollaan uskossa joka päivä, ettei vaan joskus. Ja tällä lailla, ja sitähän ei ennen kuin me oltiin uskottu evankeliumi Jeesuksesta, otettu hänet vastaan henkilökohtaisesti Herrana ja pelastajana, niin emme tietysti sitä ei ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa, uskon kuuliaisuus. Miten mä ymmärrän, niin oikeastaan uskon kuuliaisuutta ei sitä voikaan, raamatullista uskon kuuliaisuutta ei sitä voikaan olla, jos ei niin ilman evankeliumin uskoa Jeesukseen, ilman evankeliumin vastaanottamista. Ihminen, joka ei ole vielä tullut elävään uskoon, hänellä ei ole Jeesusta sydämessä, niin se on, Raamattu puhuu tällä lailla, niin kuin, että hän on siis, sitä on niin kuin luonnollinen, Raamattu käyttää käsitettä lihallinen ihminen, eli tämmöinen niin kuin oman mielensä mukaan menevä. Efesolaiskirjassa 2. luvussa jotain mielestäni kuvataan hyvin tämä asia, 3 jaetta.
Jeesuksen nimessä. Efesolaiskirje 2. luku, 3 jaetta alusta. Ja Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne. Ihminen on siis kuollut ilman Jeesusta synteihin, joissa te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa, joiden mukana joukossa mekin kaikki ennen vaelsimme lihamme himoissa, noudattaen lihan ja ajatusten mielitekoja, ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Se on kamala asia, mutta jos ei ole elävässä uskossa, niin sitä on niin kuin luonnostaan tällainen niin kuin vihan lapsia ja vastustaa hengellisyyttä ja itse asiassa Jumalaa. Voi tuohon vielä viitata, roomalaiskirje 8. luku puhuu myös, tavallaan tämä sama ajatus tulee siellä. Sillä lihan mieli, siis näin luonnollisen ihmisen mieli on kuolema, sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, sillä se ei alistu Jumalan lain alle, eikä se voikaan. Eli se on semmoinen, niin kauan kuin ei oltu uskossa, niin sitä mentiin vain oman mielen mukaan ja vähän siihen tyyliin, että mä teen mitä mä tykkään. Eikä sillä tavalla tunnettu tarvetta lähteä seuraamaan tosiaan Jumalaa, Jeesusta uskon kuuliaisuudessa. Tämä koko evankeliumi, niin itse asiassa Paavali sitä puhuu niin tästä uskon kuuliaisuudesta. Mä aina joskus luen tuon, niin kuin itsekin tutkin, mehän tutkitaan sanaa, mutta monesti mielellään luen tuon, kun apostoli Paavali puhuu uskostaan, hän niin kuin puolustautuu sitten sen aikaisen hallitsijan kuningas Agrippan edessä siellä. Ja kertoo uskoon tulostaan ja näin. Ja sitten tosiaan, miten Jeesus hänelle ilmestyi Damaskoksen tiellä. Ja sitä jae 19 näin niin kuin sumeeraa tämän ajatuksen. Apostolien teot 26 ja 19. Sen tähden kuningas Agrippa, minä en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Eli Paavalilla syntyi uskon kuuliaisuus. Ja tosiaan se on meillä kaikilla syntynyt. Minullakin se syntyi silloin, kun tulin elävään uskoon, niin tajusin, että nyt tästä lähtien sitten tavallaan seurataan Jeesusta joka päivä. Se oli niin kuin tietoinen päätös. Ja Jumalasta oli tullut todellinen. Jeesuksesta oli tullut todellinen ja näin niin kuin tiesi ja halusi, että tahtoo niin kuin hyvällä omalla tunnolla vaeltaa. No, me ei olla koskaan sillä lailla niin kuin täydellisiä ja ei uskovasta tule täydellistä täällä maan päällä sillä tavalla näin niin kuin meidän luonnollisen ihmisen puolesta, niin kuin lihan puolesta, luonnollisen ihmisen puolesta. Mutta me kuitenkin sydämestä halutaan seurata Jumalaa. Ja tosiaan tuohon voi vielä viitata roomalaiskirjeen 1. lukuun, mitä evankeliumi vaikuttaa. Paavali, 1. luku 1-5. Paavali, Jeesuksen Kristuksen palvelija, kutsuttu apostoli, erotettu julistamaan Jumalan evankeliumia, jonka Jumala on edeltä luvannut profeettansa kautta pyhissä kirjoituksissa, ja hänen pojastansa, joka lihan puolesta on syntynyt Daavidin siemenestä,
ja pyhyyden hengen puolesta kuolleista nousemisen kautta asetettu Jumalan pojaksi voimassa Jeesuksesta Kristuksesta, meidän Herrastamme, jonka kautta me olemme saaneet armon ja apostolin viran, että syntyisi uskon kuuliaisuus hänen nimeänsä kohtaan kaikissa pakana kansoissa. Eli evankeliumi synnyttää uskon kuuliaisuuden. Noin niin kuin raamatullista kuuliaisuutta ei voi ollakaan ilman elävää uskoa Jeesukseen. Ja se syntyy vain sitä kautta. Ja kun joku uskoo evankeliumin Jeesuksesta, niin sitä kautta voidaan tähän niin kuin uskon kuuliaisuuteen päästä. Ja niin kuin Paavali tosiaan viittasi siellä Agrippan edessä, puolustautui, kertoi uskostaan ja viittaa sitten, että näin sumeeraa sen, että hän ei voinut olla sen tähden kuningas Agrippa. Minä en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Tosiaan niin tällä lailla me uskon kuuliaisuudessa me vaelletaan täällä. Se tuli evankeliumin kautta, eikä se muuten voikaan tulla, raamatullinen uskon kuuliaisuus. Joskus ajattelen noita raamatun henkilöitä, Noa, Jumala antoi hänelle tehtäväksi rakentaa arkin ja hän sitä alkoi rakentamaan, vaikka ei ollut satanut laisinkaan. Ja varmasti sitä ihmeteltiin ja sitten vähän niin kuin ihmiset varmastikin naureskeli siinä, että mitä hyvä mies sinä täällä rakennat laivaa kuivalle maalle. Mutta hän oli saanut Jumalalta sen kehotuksen, että hänen täytyy tehdä se, ja hän lähti tällä lailla uskon kuuliaisuudessa toteuttamaan sitä näkyä. Se on täällä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 6. luvussa. Jumala puhuu tosiaan Noalle. Ja näin. Silloin 6:13 ja 14. Silloin Jumala sanoi Noalle, minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta lihasta, sillä maa on heidän tähtensä täynnä väkivaltaa. Katso, minä hävitän heidät ynnä maan. Tee itsellesi arkki honkapuusta, rakenna arkki täyteen kammioita ja tervaa se sisältä ja ulkoa. Hän sai tämmöisen selvän niin kuin tarkan kehotuksen ja sitten tosiaan niin kuin, miten se tuli tehdä ja hän lähti sitten rakentamaan. Hän halusi tehdä sen tehtävänsä. Tosiaan Raamatussa on paljon näitä henkilöitä, jotka sitten lähtivät uskon kuuliaisuudessa vaeltamaan. Abrahami tietysti, näin niin kuin uskon esikuva ja tällainen patriarkka. Tavallaan Abrahamin uskohan on, Uuden testamentin usko on siis Abrahamin uskoa. Jumala puhui hänelle ja hän jätti sen elämän ja ne kuviot, missä hän eli silloin ja lähti uskossa vaeltamaan. Tosiaan sen mukaan, kun Jumala häntä johdatti. Aivan niin kuin mekin, kun me ollaan kaikki, jotka ollaan uskoon tultu, niin me sitten siinä omassa elämässä ja omalla paikalla ollaan lähdetty Jeesusta seuraamaan ja tällä lailla. Hebrealaiskirja puhuukin tästä, niin kuin viittaa tähän Abrahamiin myös, uskon sankareihin ja Abrahamiin esimerkiksi, se on 11. luku, näin. 11. luku 8 ja 9. Uskon kautta, eli Abraham kuuliainen, hän tosiaan uskon kuuliaisuudessa vaelsi. Kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi, ja hän lähti tietämättä, minne oli saapuva. Ja mekään ei sillä lailla, me nähdään vaan palan matkaa ja mitä Jumala meille näyttää. Me ollaan Jumalan valtakuntaan matkalla. Ja tosiaan näinhän uskossa vaelsi eteenpäin ja toteutti Jumalan tahtoa ja monet muut. Ja näin tosiaan tämä on niin kuin
se varmaan tässä unohtuu jotain sanoa, mutta niin, tämä on kuitenkin se ajatus, mitä halusin niin kuin inspiraationa ja rohkaisuksia meille itse kullekin, minulle ja meille sanoa, niin että näin, niin jos ajattelee, että miten sitä voi olla uskon kuuliainen. Jos ei ole tullut uskoon, niin ei sitä oikeastaan voikaan. Se tulee vasta evankeliumin kautta. Me saadaan uusi sydän ja Raamattu puhuu uudesti syntymisestä. Me saadaan Jumalan henki. Jeesus muuttaa meidän sydämeen asumaan. Vain sitä kautta voi syntyä semmoinen siis raamatullinen uskon kuuliaisuus. Ja näin sitten me saadaan voima ja semmoinen tahtotila myös tehdä se tehtävä, mikä meille on Jumala uskonut. Ja näin. Okei, mä en tämä enempää tässä sano enkä puhu. Rukoilen tässä lopuksi vaan ja meidän kaikkien puolesta ja ehkä jos et ole vielä ehkä uskossa, niin lähdet tähän uskon kuuliaisuuteen. Se tapahtuu sitä kautta, että uskot evankeliumin Jeesuksesta, että hän kuoli meidän puolestamme ristillä ja sovitti kaikkien meidän syntimme. Hän on se syntiuhri. Jeesus on se syntiuhri, kun sinä hänet otat vastaan elämääsi ja sydämeesi, niin silloin sinä tosiaan uudesti synnyt. Ja silloin sinullekin tulee, niin kuin, voit olla sen jälkeen uskon kuuliainen, lähteä seuraamaan Jeesusta opissa ja elämässä ja näin. Ja tämmöinen Jumalalla on sitten tosiaan eri tehtäviä meille varattuna. Jo Isä, kiitos, että saan siunata vaan jokaista kuulijaa ja jokaista, joka katsoo ehkä tämän ja näin ja heidän elämäänsä ja tiedät millä paikalla itse kukin on, Herra. Vahvista heidän uskoa, vahvista heidän ja meidän uskoamme ja meidän tehtäväämme. Kiitos, että annat uskoa ja rakkautta ja annat kuuliaisuutta ja vaikutat tahtomista ja tekemistä. Että saadaan viedä tätä evankeliumia eteenpäin, että syntyisi uskon kuuliaisuus, Jeesus, sinun nimeäsi kohtaan, tosiaan koko maailmassa ja kaikkialla. Siunaa väkevästi jokaista. Jos on sairautta, niin paranna, Herra, kosketa Pyhän Henkesi kautta parantavalla voimalla. Oikein nimessäsi, Jeesus, julistan täyttä terveyttä kaikille, joilla on ehkä jotain vaivaa tai sairautta. Sinä kannoit Jeesus kantoi meidän sairautemme myös ristillä. Ja me voimme parantua uskon kautta häneen. Nimessäsi oikein pyydän, Jeesus, kosketa Pyhän Henkesi kautta väkevästi jokaista sillä alueella ja niillä alueilla, mitä he tarvitsevat. Vahvista meidän ja heidän uskoaan ja kiitos, että tahdot käyttää meitä valtakuntasi työssä ja saadaan julistaa evankeliumia tosiaan, että syntyy uskon kuuliaisuus kaikkialla ihmisille. Joo, Jumala teitä siunakkoon Jeesuksen nimessä. Amen.